HPK-valmentaja Antti Miettinen HPK:lta keskiviikkona Raumalla oikein kypsä esitys. Mitä tuumaat vielä tuosta pelistä? No, se oli kyllä hyvä peli, että vauhti oli kova siinä. Se oli mun mielestä hyvä lätkäpeli ja siinä ei oikeastaan meillä ihan paria hetkeä lukuotta, niin ei peli sakannut ollenkaan, että Lukko oli sitten tietyssä hetkessä se, kuka sakkasi, ja me iskettiin sitten niistä. Mutta oli mukava katsella sitä peliä. Back to back viikonloppu Kärppien kanssa alkamassa. Ilmeisesti peli ei saa sakata nytkään tänä iltana. No ei, kyllä Kärpätkin on sellainen, joka pitää sitä tempoa ja vaatimustasoa koko ajan korkeana. Että varmaan hyvin samantyyppistä, mitä Lukkoa vastaan. Ja Kärpillä ehkä hippasen laadukkaampi vielä tuo puolustus. Että me joudutaan sen kanssa vielä tekemään töitä, että me pystytään luomaan myös heitä vastaan paikkoja. Että siellä on erittäin hyvä puolustus, ei päästä juurikaan maaleja. Hyökkäys on myös vauhdikas, että ne pelaa paljon kiekkoja meidän selustaa ja pitää jossain kohdissa olla sillä lailla varuillansa, että ei lähde liikaa vastaan karvaamaan. Että joskus pitää ottaa pikkusen alle ja saada sitten niitä kiekkoja taas haltuun mennä toiseen suuntaan. Erittäin mukavat kaksi peliä tulossa. Mitä joukkuejohtajalle tämä teettää, että pelataan kaksi kertaa ja mennään sitten yöllä vielä Ouluun? No ei se. Pari kertaa lippujen printtausta ja lentolippuja ja ei mitään muuta niin kuin normaalista poikkeavaa. Että ihan hyvä järjestely saatiin tuossa aikaiseksi. Mennään tänään pelin jälkeen Ouluun ja ollaan siellä sitten yöllä. Ja huomenna pelataan ja tullaan taas pelin jälkeen takaisin. Että hyvin tavanomainen. Pääsettekö jopa lentämään Kärppien kanssa? Siitä en osaa kyllä sanoa, että on tai ei, niin mennään sinne. Millainen kokoonpano tänään isketään kentälle? No, hyvin samanlainen kuin Lukkopelissä, että toi Lindgren on vielä sellainen, joka vähän sairasteli tuossa Lukkopelin aikaa. Ja katsotaan, että onko kunnossa tänään, mutta muuten samantyyppinen. Kiitos, tsemppiä peliin. Kiitos.